Okei, Juha. Sä pyysit, että mä roastaan tämän teidän verkkosivun JPS Productions, eikö? Olkaa hyvä. Ja no täytyy sanoa, mä tykkään tästä niin landing pageista, mikä tähän tulee niin sanotusti. Näyttää hienolta niin sanotusti. Jos scrollataan vähän alaspäin, niin okei, tällaiset asiat on verkkosivulla tosi tärkeitä. Sanoisin, että se virhe, miten monet ajattelee verkkosivujen luontia on, että se pikkuprintti luetaan sieltä, mutta ei. Siis, miten ihmiset katsoo läpi verkkosivut, ne skimmaa ne. Ja siis lukee nämä otsikot. Ja sanotaan tämmöisiä... Entä nämä niin sanotut referenssit tässä? Joo, näkin on hyvä olla. Se luo sellaista vähän uskottavuutta. Ja sitten tällaiset call to actionit totta kai. Mutta siis tarkoitus on, että vähän tekstiä, vähemmän on paremmin usein. Ja sitten jos mennään vähän alaspäin siitä. Ja tämmöisetkin on tosi tärkeitä, että ne palvelut mitä tarjoatte on tälleen lokeroitu ja tälleen niin kuin helposti luettavissa. Ja joo, mä tykkään tästäkin. Sitten hieno kuva siellä taustalla. Sitten jos mennään vähän siitä alaspäin, niin jos miettii, tässä on aika paljon tekstiä nyt laitettu. Että jos mä olisin käyttäjä ja mä menisin tälle verkkosivulle, niin en mä tätä lähtisi lukemaan. Että mä scrollaisin vaan tämän läpi. Ja mä nyt itse muistan, olikohan tämä linkki? Kokeileko, voiko tätä linkata? Eikö siinä vaan pyörii näköjään toimia? Joo, ja tämmönenkin asia, että jos on jotain klikattavia linkkejä sun muita, ne pitäisi tehdä selväksi, että okei, nämä on klikattavia. Niin jos mennään ylöspäin siitä vielä hetkeksi, niin nämä palvelut on klikattavia, mutta siinä ei ole minkäänlaista indikaattoria. Että miten sä tekisit, että näkyy selvemmin, että nämä on nimenomaan linkkejä? No samalla tavalla, miten tuossa yleensä napeissa tulee se sormen näköinen hiiri siinä esille. Okei. Että tää niinku... Niin, ja se tulee tossa kohti vaan. Joo, no siis se pitäisi olla koko ruutu. Just näin, että laittaisi sen koko ruudulle. Että se olisi semmoinen indikaattori, että ne on klikattavia. Joo, mutta mennään vaan siitä alaspäin. Ja joo, niin tässä on aika paljon tekstiä, että en lähtisi lukemaan. Ja tää on ihan sopiva määrä. Että siis tämmönen headline, siis miten mä menisin tän läpi, niin mä vaan lukisin oikeastaan tämän. Että tää aika harvoin tulee luettua. Että semmonen vinkki kanssa, että... Elikkä tähän tekstiosioon ei välttämättä tarvitse edes miettiä paljon. Joo. Mitä vähemmän, niin sen parempi. Just näin. Totta kai se on hyvä, se mitä hyötyä tästä on, tällaista pikkubrändistä niin sanotusti, on se, että nuo hakukoneoptimoinnissa, ne hakukoneet ymmärtää, että minkälainen verkkosivu on, tai mistä tässä on niin kyseessä. Koska sitä voi ajatella silläkin tavalla, että kenelle nämä isot headlineit on, ne on niille ihmisille, jotka käy siellä verkkosivulla. Kenelle se pikkubrändi on niille hakukoneille ja niille sanotaan sellaiset koneet, jotka käy läpi verkkosivuja ja yrittää ymmärtää, mitä palveluja esim. Tarjoaa. Niin sillä tavalla sitä voi lähteä ajattelemaan. Okei. Joo, jos siitä mennään vielä alaspäin. Yhteistyö, joo, mukava kuva. Ja siitä vielä, oliko siellä alhaalla vielä muuta? Vähän referenssivideoita. Nämäkin on hyvä laittaa sinne, että vähän sellaista niin kuin auktoriteettia. Tällaista me ollaan mennyt tekemään. No itse asiassa nämä on todella vanhoja ja alkaa olemaan, että ilmeisesti näitä kannattaisi päivitellä koko ajan. No totta kai, että näkyy se kaikista nykyisin osaaminen. Joo. Ja sitten onko näin mahdollista jotenkin tehdä silleen, että päivittää jonnekin vaikka Facebookiin, niin se sieltä poimii sen? Joo. Että sitä kautta vaikka päivittyisi. Joo, sekin on WordPressille, varsinkin jos tekee, niin siihen saa erilaisia plugineita. Ja niin, semmonenkin plugini on, että saa sun Facebook-feedin tähän, tai vaikka Instagram-feedin tähän. Ettei sun tarvi erikseen laittaa tänne verkkosivuille ladata niitä videoita, vaan se menee ihan automaattisesti.